Miten CrossFit-harjoittelu oikein aloitetaan? Atleettien klubilla CrossFit-harjoittelu aloitetaan alkeiskurssin kautta. Alkeiskurssin tehtävä on opettaa sulle turvallisia suoritustekniikoita, kertoa siitä, että kuinka tätä lajia kannattaa harjoitella, miten salilla toimitaan turvallisesti ja ennen kaikkea pitää hauskaa ja lähteä jo ryhmäytymään tähän meidän upeeseen porukkaan mukaan. Alkeiskurssin aikana me hiotaan tekniikoita kyykyssä, työnnössä, painonnostoliikkeissä, rinnallevedossa ja tempauksessa, heitetään yläfemmoja ja huolehditaan siitä, että sun olisi mahdollisimman helppo sitten alkeiskurssin jälkeen hypätä meidän päivän vodeille, eli päivän treeneihin mukaan. Sitten kun alkeiskurssi on ohi ja tulee aika hypätä normivodeille messiin, niin meidän huippuohjaajat huolehtii siitä, että sun on mahdollisimman helppo tulla niille mukaan. Ne tarvittaessa auttaa sua säätämään painoja, kattelee, että sun tekniikka pysyy edelleen kunnossa tai opettaa sitä lisää ja kannustaa varmasti aina päivän parhaaseen suoritukseen. Me pyritään siihen, että silloin kun sä tuut tänne tunniksi harjoittelemaan, se olisi aina sun päivän paras tunti. Nähdään klubilla.